Moikka kaikki! Mä tiedän, mä en oo ladannut mitään videota todella pitkään aikaan, koska mulla alkoi tämmönen uravalmennus, mikä tarkoittaa, että mulla on vähän niinku koulupäiviä joka arkipäivä. Ja sit mulla on harrastuksia kuitenkin, mä oon ihan sairaan kiireinen. Mä oon myös ollut tosi väsynyt, koska mä en oo tottunut tämmöseen niinku rytmiin. Mutta mä ajattelin, että nyt mä voisin päivittää tämän tilanteen, eli mä oon siis tässä uravalmennuksessa. Ensi viikolla mulla alkaa semmonen työtutustumisjakso siihen. Mä oon menossa itse asiassa yhteen sairaalaan töihin. Ja mä oon siellä niinku tämmöisissä hoitoassistentin tehtävissä, koska en mä nyt mitään niinku hoitotyötä varsinaisesti saa tehdä, mutta sitten mä petaan sänkyjä ja voin ehkä auttaa jossain ruoan jakamisessa tai jotain tämmöstä. Ja näin. Mä en pitkäänkään pitänyt kameraa tälleen, mun käsi väsyy ihan sairaasti. Mut joo, siis uravalmennuksessa. Mut hei, mä muistan sen, että me puhuttiin siitä joissain mun viime vlogeissa, että kuinka tää mun huoneen siistiminen on edistynyt ja kuinka mä sen aloitin itse asiassa suunnilleen silloin viimeksi. Niin voin tähän näyttää, että mitä mä oon saanut teillä aikaan, koska kyllä mä nyt oon tehnyt kaikenlaista. Että... Joo, eli itse asiassa tässä on nyt niinku, mä olin tässä mun sängyn istumassa. Tässä on vaaterekki, jota mä pidän itse asiassa niinku sen paikka on. Meneeköhän kun mä siirsin ton? Mä en sen nyt mene tosta. Vai meneekö? Okei, ei se mene, mut sen paikka on itse niinku tossa. Mut koska tää on nyt tässä tiellä, koska mun kone siinä, niin se ei mene, mä siirrän se aina tosta. Koska mä siirtelen myös noit kaiuttimia lattialle välillä, että mä yltää tohon. Ja mulla on systeemit. Täällä on vähän sekastella jotain vaatteet sun muita. Mutta tässä on nykyään siis mun kirjoituspöytä. Mä en muista yhtään minkä näköinen tää huone oli mun viime vlogeissa. Tossa on nyt nää systeemit, nää on ollut tässä aika pitkään. Sitten mun vaatekaappi näyttää paljon paremmalta. Täällä on niinku ihan piinoja. Yes. Ja näin. Ja tuolla on kanssa aika siististi kaikki tavarat. Mutta tästä vaaterekistä mä tykkään, tää on silleen kiva juttu. Varsinkin kun tässä on jotain mun lempivaatteita. Tai semmosia niinku kivan näköisiä. Mä tykkään, tää on tosi söpö. Ja sit sun kiva mekko. Ja sit mä tykkään tästä niinku näistä osista. Tää on semmonen hyvä baaripaita. Ja sit tää on söpö. Mutta siis tällaista mä olen tehnyt. Ja mä luulen, että mä kyllä mulla olisi niinku tavoitteena tehdä joku semmonen. Mulla on pari videoideaa, mitä mä haluaisin toteuttaa, mutta mulla ei nyt ole ollut vaan vielä aikaa. Tietenkin tää vlogaus nyt olisi tämmöstä suht helppoa, että tätä nyt voisi tehdä enemmänkin. Mut onkohan tää omituinen kulma nyt, mitä mä pidän tätä kameraa? Joo, no. Joo, ai niin, se mun piti tehdä. Mä katselin tässä just yhtä YouTube-videoa. Mä ajattelin, että mä näytän siitä pätkään. Että menkää katsomaan ihmeessä tämä. Tää on erittäin hauska video, oottakaas. Mistä mä laitan sen? No laitetaan vaan jostain tosta. Tässä siis jos ainakin jos tykkää Demi-Lovata, tossa Demi-Lovata kuljettaa jotain lapsia koulusta kotiin. Mut joo. Mä näytän tässä pienen pätkän. I'm excited. I think it's gonna be really fun. Okay, well, good luck Demi. You only have the lives of 3 children in the car with you. If you wanna get into position and get ready, they're almost here. Okay, great. Good luck. Hey guys. Hey. Hi. How are you? I'm driving you guys. Is that okay? Okay. Is that okay? Yeah. Do you know what? Did you know her? I don't know. All right, here we go. Are you guys hot? Yes. Yeah, me too. So kids, what did we learn at school today?
Ei tosiaan, toi on mun mielestä ihan superhauska video, että menkää katsomaan se. Jos kiinnostaa yhtään, se löytyy siis nimellä The School Run Demi Lovato. Tai tämmönen päivitysvlogi, sanoin, ei päivitysvlogi. Sanoin, että kuinka kiireinen olen ja näin poispäin. Itse asiassa, haluatteko te moikata mun parasta pikkukaveria? Jos jaksaa tulla, se nukkuu tuolla matolla. Katsotaan. Mä just koskin tähän liisiin, nyt että se on likoinen. Teukka! Tule moikkaamaan! Tule! Hyvä poika, hienosti! Mitä? Tiedät sä, että sä oot nyt videokuvassa? Mitkä on Teemun videoterveiset? Onko Teemulla videoterveisiä? Kiinnostaako sua yhtään? Teukka, anna äänille pysy. Joo. Joo. Oli kiva nähdä. Kiitos. Moikka!